Ja sitten jatketaan polynomien kanssa leikkimistä. Kerrotaan termiä ja jaetaan sitä jollain luvulla. Lähdetään liikkeelle tämmöisestä tilanteesta. Meillä on tämmöinen säännöllinen kuusikulmio. Eli säännöllinen tarkoittaa sitä, että kaikki sen sivut on yhtä pitkät. Yhden sivun pituus on 3x, mikä on kuusikulmion piiri. No, täällähän on 1, 2, 3, 4, 5, 6 sivua, joten niitä on 6 kappaletta. Me voidaan laskea se summana. Laitetaan sinne 6 kappaletta peräkkäin näitä sivujen pituuksia. Nyt niitä on 6. Eli 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 on 18 ja x. Koska nyt kun lasketaan yhteen termejä, jotka on samanmuotoisia, siellä on x, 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 kaikki on ihan samanmuotoisia, niin lasketaan yhteen ainoastaan nämä termin kertoimet, eli 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3, mikä on 18. Ja x tulee sinne perään, koska nyt piiriä kun lasketaan, niin se voisi olla 3 metriä plus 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 3 metriä, mikä on 18 metriä. Ja nyt tämä x tuolla säilyy. Helpommalla oltaisiin päästy, jos oltaisiin laskettu suoraan 6 kertaa se 3x. Eli nyt kun lasketaan termin kerroin ja kokonaisluku, niiden tulo, tämä yhteen, niin se x säilyy samanlaisena. Eli 6 kertaa 3 on 18 ja x säilyy x. No nyt jos tilanne onkin se, että me tiedetään paljonko neliön piiri on ja pitäisi laskea neliön sivun pituus, niin me tehdään se jakolaskulla, eli 32z jaettuna 4. Ja ihan samalla tavalla tässä lasketaan niin kuin muidenkin muuttujien kanssa, 32 jaettuna 4 on 8 ja z jää sinne killumaan mukaan. Ja vastaus siis on, että neliön sivun pituus on 8z. Ja voidaan vielä tarkistaa, että laskettiinko oikein 4 kertaa 8z. 4 kertaa 8 on 32 ja z jää sinne, eli 32. Ja pitää paikkansa. Ja nyt me siis voidaan termiä kertoa jollain luvulla siten, että se termin kerroinosa kerrotaan sillä luvulla. Eli 3 kertaa miinus 4 otetaan sieltä kolmonen ja miinus nelonen käsittely. 3 kertaa 4 on 12 ja miinus siellä on yksinään. Eli miinus 12 x toiseen. Ja osamäärässä sama homma kertoimilla. Siellä tapahtuu ne laskutoimitukset. Eli noilla 64 jaettuna 8 on 8. Ja y viidenteen jää sinne. Sitten sinne muuttujaosaan, siihen ei tarvitse koskea. Ja kotitehtäväksi tulee seuraavanlainen tempaus, eli kirjoita lauseke ja sievennä. Siellä on termi, joka pitää kertoa luvulla miinus 2, ja siellä on tämmöinen toinen termi, mikä pitää sitten jakaa luvulla miinus 7. Eli kertomista ja jakamista luvassa. Ja sitten hommiin.